Kiitoksia RKGn pojille, jotka pääsivät meikäläisten mukaan tähän hommaan taas. Mielelläni tulin. Tämä on rankkaa, mutta rankoista asioista tulee ne hyvät muistot. Näin olen itse kokenut, että tehdään jotain hauskaa, niin se saattaa vähän kirpasta, mutta sieltä jää rakkaimmat, elämän rakkaimmat muistot. Näin jäi kyllä tästä. Sitten kiitokset tietysti teille yleisölle ja kollegalle Rekkoleni tosiaan. Oli ihan mukavaa taas päästä juttelemaan. Teikäläisen kanssa häröily ja kuulaukselle kanssa. Harvoin, että kerätte hirveästi juttelemaan, mutta eiköhän me tuolla Irkin puolella vielä. Juu, eiköhän me sillä vielä paljon. Mitä sä? Juu, että eiköhän me Irkin puolella vielä törmäillä. Kyllä. Ehdottomasti niin. Tulikohan mulle viestiä tuossa välillä, en kerennyt huomaamaan, kun puhelin niin kauheasti. Joo, mutta eikä tässä kiitoksia vaan kaikille näin tästä hommasta. Kiitoksia, kun ihmiset olitte seuraamassa ja pitämässä meidän kanssa hauskaa. Eli meikäläinen kiittää katsojia, eteen kaikkia katsojia, jotka vaivautuivat tänne striimiä vastaamaan ja jotka olivat enemmän tai vähemmän aikaa meidän seurassa täällä ja on ollut mahtavia hetkiä ja koettu suuria epäonnistumisia ja onnistumisia ja suuria tunteita. Ja pelit on mennyt hyvin läpi ja ollaan saatu nauttia hienosta maratonista, vaikka oli välillä vähän teknisiä ongelmia. Ja kiitoksia XP:lle puhumisesta ja moderointityöstä. Kiitoksia Allutille loistavasta moderointityöstä ja Asselille aivan mahtavasta moderointityöstä ja organisointi- ja petailuavusta ja Demusille. Niin, kiitoksia moderaattoreille. Tai no, Demuksen mä vielä skippaan, sulle ei tarvitse sanoa kiitoksia. Kiitoksia Haksoroksille, eli Mikaalle meidän mahtavasta Zelda-julisteesta. Kiitoksia mahtavasta moderointityöstä. Ja kiitoksia, Gloomis on karannut sinne kauppaan tai jonnekin. Kiitoksia myös Gloomiselle petailuavusta ja muusta kaikesta jeesistä. Aivan mahtava striimi ollut ja moderaattorit teki tästä erittäin mieluisen ja saatiin rauha pidettyä. Ja sitten hostit erikseen, eli aloitetaan vaikka Kulassista. Kulassi oli uusi esiintyjä täällä isossa maratonissa ja veti kyllä homman pulkkaan niin hyvin kuin hosti voi sen tehdä. Ja mahtava show oli ja ensi kerralla jatketaan varmaan samoilla linjoilla, että seuraavankin maratoneihin olet erittäin tervetullut. Ja sitten Demus VD, eli Vimikselle. Meillä oli Vimiksen kanssa ollaan kyllä aika paljon tätä maratonia suunniteltu etukäteen. Eli kiitoksia kaiken näköisestä tuesta ja jeesistä ja muusta avusta, mitä olet tässä auttanut. Ja sitten vielä tämä maratonin suoritus aivan tolkuttoman paljon. 72 tunnista oli ainakin 3/4 paikan päällä. Ja sitten vielä sulla oli tämä Ruotsin vieras uhraus tässä. Nyt Arturi, mulla pätkäs sun siinä kohdalla, kun rupesit puhumaan minusta. Älä. Voitko toistaa? Kiitos. Jos mä en tällä kertaa toista tätä. Meikällä kuitenkin vedän nauhalle koko touhun, niin saat sitten jälkeenpäin. Selvä. Hyvä. Kiitoksia. Ja elikkä tämmönen isompi onnettomuus, kun ei sukulaisia päässyt tapaamaan striimin takia. Eli uhraus oli iso, yli 16 vuotta sitten oli viimeksi sukulaiset nähnyt. Ja sitten kiitoksia Retkulle erittäin paljon. Oli aika paljon kysymysmerkkejä ennen maratonia, että miten paljon ehdit täällä olla. Ja ehdit kyllä
olla suorastaan unelma-aikoja, että olit melkein koko maratonin läsnä ja loppuun asti ja näit kaikki hienot saavutukset ja tuli hyviä uusia juttuja ja läppiä ja hienoa yksityiskohtaista tietoa. Ja sitten vielä kiitoksia Tuhtukille Matan lainasta ja kiitoksia koko meikäläisen ryhmälle täällä ja Random Gaming Groupille, joka aivan mahtavasti vedettiin maratoni ilman suurempia ongelmia muuten. Haluaako Tiia sanoa jotain? Minä haluan kiittää tässä vaiheessa. Kiitos Arto, kiitos. En ehtinyt äsken kiittää. Okei, Tiia ei sano mitään. Odottelin vain, että minua sydäntä kehutaan enemmän ja enemmän. Joo, no tuuppa sanomaan. No niin, kiitoksia yleisölle ja kiitos kaikille yhteistyökumppaneille. Mulla on nyt sanat todella vähissä näin pitkän maratonin jälkeen, että kiitän kaikkia kumaan. Kiitos. Kiitos. Kiitän. Sinne meni slow mode nyt pois, että nyt ihmiset saa laulaa. Pämmätkäs niin täyteen, ettei ehdi lukee yhtäkään viestiä. Nyt on lupas pämmiä. Antaa mennä moderaattorit, ei bänni enää ketään. Katsotaan. Tämän biisi, tätä ei ole vielä varsinaisesti missään jaossa. Tämä on Random Gaming Groupin tunnusbiisi ja Masa vetää Treasure Masteria. Kiitos Masa, kiitos. Ja Distranse ehkä julkaisee tämän joskus sivuillaan. Sieltä saattaampi löytää. Ei ole vielä sovittu mitään, ehkä jälkeenpäin vähän mietitään. Onko Juhola mitään sanottavaa? Juhola ei ole mitään sanottavaa. Elikkä Mutti kiittää nyt vielä tähän loppuun. Ja vielä mä kiitän henkilökohtaisesti omasta puolestani jokaista, joka on striimiä katsonut ja kaikkia ihmisiä ja eläimiä ja tietokoneita ja elektroniikkaa ja Tiiaa, joka on kestänyt tämän älyttömän rasituksen täällä meidän asunnossa. Kiitoksia kaikki. Tähän mä tähän vielä pystyisin loppuun sanomaan. Aha, tämähän on ollut. Mä en voisin jättää vaikka mitään, mutta mä oon syvästi pahannut tästä, mä alkuperäinen suunnitelma kutsui ihan täysin. Eli ideana olisi ollut, että peli Valat olisi mennyt läpi siihen 4 tuntia, että oltais loppuaikaa spännitty YouTubeen liikkejä. Tämähän oli tämä retkun suuri suunnitelma. Damn. Mutta ei ehitty. Ja tää itse asiassa näyttää ihan lopputeksteiltä, mitä jatkattu tämmään kuin viimeistä päivää. Se on hieman näköistä itseasiassa. En sitä ei lukee mitään. Hoisee! Siellä käsitään ja haukutaan modeja ja vaikka mitä. Kyllä, ihan vapaasti. Kyllä. Morjesturmi! Mutta tosiaan, kiitoksia kyllä kaikille. Mukava, että olitte ja mitään, en mä oikein voi mitään sanoa, että jälleen kerran näin, kuinka miehinen mies Venus on vaikka, ja kuinka suuri sydän voi olla miehillä miehellä. Kyllä, tämä moottoripyöräilevä miehinen korsto, jolla on suuri sydän. Ja kiitoksia Retku, mä en ehdi, mä en ole kuin aika, mä haluan kiittää sinua myös tästä mahtavasta. Toivottavasti näemme streamimaailmassa. Näemme vielä siellä. Kiitos, kiitoksia. Ja XP, kiitoksia. Kaikille kiitoksia. Nyt. Tällä kertaa pitää kumartaa. Morjens. Morjens. Paras striimi ever. Rettu ja Demus. Joo. Kiitos teille kanssa. Toi oli helvetin mukava olla teidän kanssa täällä höpöttelemässä. Toi helvetin. Kiitos. Vähän jännikin alkuun, mutta se sitten helpotti loppua kohden. No hyvä, että joo. Hienoa. Jatko. Oli mukava jutella. Se on ihan kokonaan. Joo. Kyllä. Viimeisiä hetkiä meiltä viedään. Meiltäkö pimeni nyt kuva? Voi nyt! Tämä on surullista. We want more.
Viimeinen minuutti käynnissä. Rahaa aikaa sitten. Näin on. Kiitos. Kupetus. Lopputekstit kehiin ja RGG:n tunnustusta soimaan. Assistance! S'il vous plaît, moi, pas bon! Muistakaa tosiaan uusi retkuvideo ihan kohta YouTubessa. Mä oon pehmeä laskutaan. Ei tarvi ihan seinää päin ajaa. Kyllä kun paine, sillä on 400 jättää katsomassa saman tien. Ei tuu. Joku vielä kehotti huutaa, että menee vietille.